On muuten ollut mielenkiintoista kiertää tämän viikon aikana, kun olemme saaneet olla eri kirkkokunnissa ja eri seurakunnissa ja eri paikoissa ja näin kokea tällaista kristityön yhteyttä. Olen joskus sanonutkin ja kysynyt, että oletteko nähneet tosi yhteiskristillistä miestä? Jos ette ole ennen nähneet, niin tässä se on. Nimittäin tilanne minun kohdallani on niin, että isäni Paavo Vuorinen tuli uskoon Vapaakirkossa. Sitten minun tätini oli adventisti ja hän vei minun aina kesäisin moottoriveneellä sapattikouluun. Ja kun sitten aikaa meni eteenpäin, niin helluntalaiset ohjasivat minut Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen ja baptistit lykkäsivät mulle vaimon. Joo, ja luterilaiset opetti ja koulutti minut radio- ja televisiotyöhön Lutteropistossa. Ja sitten metodistit aina kesäjuhlilla, niin niillä oli tämä pyhitys niin kuin hyvin vahva. Se on ehkä alue, mikä on kaikista heikoimmin edennyt, mutta mielenkiintoista on ollut näiden vuosien aikana niin kuin todeta, miten eri kirkkokunnissa, eri seurakunnissa, eri tapahtumissa on voinut olla mukana ja tavata sisaria ja veljiä. Ja kun viittasin tuohon Lutteropistoon 70-luvun lopussa ja 80-luvun siinä taitteessa, niin oli mielenkiintoista, että meitä oli siellä erässä koulutuksessa juuri tähän TV1 ja TV2 radio ja tuo nimenomaan lähinnä televisiotyöhön koulutettiin Ylen puolelta nuoria pastoreita. Meitä oli noin 25 siellä opiskelemassa. Ja jotenkin tuntui sillä, että ne kollegatkin silloin kaikki, niin me oltiin hengessä palavia ja me luettiin Jumalan sanaa, ei tarvinnut mitään muuta kuin sisälukutaitoja, me ymmärsimme mitä oli kirjoitettu ja me evankelioimme, olimme herätyskristillisiä kaikki siinä nuoressa kutsumuksessamme. Mutta sitten vuodet kuluivat, kymmenet vuodet kuluivat, yli 30 vuotta pitkän matkaan kulunut siitä. Jumala johdatteli meitä. Eräästä tuli professori yliopistoon, hän opettaa teologiaa. Toisesta tuli luterilaisen kirkon piispa. Useista tuli kirkkoherroja ja lähes kaikista rovasteja, se tulee niin kuin iän myötä. Sitten tuli hallintomiehiä, tuli henkilöitä, jotka tekivät perusseurakuntapapin työtä ja tehtäviä. Ja näissä hommissa ja tehtävissä sitten kukin on Herraa palvelut ja aika moni on siirtynyt eläkkeelle. Mutta kun sitten olemme seuranneet niitä elämänvaiheita ja tilanteita, niin kummasti siinä kävi sellainen ilmiö, mikä on ollut nyt, sanotaan nyt viimeisen 10 vuotta, hyvin voimakas tässä Suomessa. Että yksi, kaksi vaan palavat Raamattuun ja Jumalan sanaan uskovat Jumalan valtakunnan työntekijät, pastorit, evankelistat, monet muut henkilöt. Yksi, kaksi vaan ruvetaankin luopumaan niin kuin Raamatun periaatteista ja totuuksista. Ei se enää se roomalaiskirjeen ensimmäinen luku näistä miehen ja naisen välisistä suhteista. Ei se enää pidä paikkansa. Se kuului siihen aikaan ja se oli silloin sillä lailla kuin elettiin. Tai jotkut sanovat, että ei se ensimmäisen korinttolaiskirjan 6. luku, kun siellä on se semmoinen syntiluettelo, että jos sellaisia asioita tekee, niin ei peri taivasten valtakuntaa. Sano, että ei Raamatussa mitään syntiluetteloita ole. Jumalan armo ja rakkaus, se hoitaa nämä kaikki asiat. Ja aivan kun Raamatusta olisi otettu sivuja pois, revitty sieltä joitakin asioita, eihän se silloin enää ole sellainen Raamattu, joka meille on annettu. No sitten taas toiset ajattelee ja miettii, että lisätään vähän siihen Raamattuun. Kun ei niin kuin löydy niitä sellaisia kaikkia asioita, jotka hyvin sopisi tähän meidän elämäntyyliin, niin lisätään siihen Raamattuun. Ei ole kauan aikaa, kun televisiosta katsoi haastattelun eräästä suomalaista viihdetaiteilijasta, joka oli tehnyt suuren löydön. Ja se hänen löytönsä oli se, että Jeesuskin sanoi, että minä menen isän tykö valmistamaan teille sijaa ja siellä on monta asuinsijaa. Ja sitten hän sanoi, että siellä on paljon asuntoja jokaiselle. Siihen saakka meni aika hyvin. Mutta sitten hän sanoi, ja jokaiseen asuntoon menee oma tie. Jokaiseen asuntoon menee oma tie. On monta tietä, mitkä vievät taivaaseen. Kun Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Eikä kukaan voi tulla isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Ja tällaisia niin kuin lisäyksiä ja poisottoja. Ja pikkuhiljaa huomaamme, että ei meillä olekaan enää sitä Raamatun opetusta,
sitä teologiaa, mikä löytyy kirjoitetusta Jumalan sanasta. Ja nämä ilmiöt on niin voimakkaasti nähtävissä tässä meidän ajassamme, että kaiken niitti oli se, mitä eduskunta teki tuon sukupuolineutraali tasa-arvoisen avioliiton yhteydessä. Se oli aivan kuin väkevä lyönti Jumalan suunnitelmaa, lyönti Jumalan kasvoille. Se on aivan kuin haastamme Jumalan sotaan ja taisteluun. Ja kyllähän sen ystävät tietää, miten siinä käy. Kun ainut todellinen asia, johon me voimme luottaa ja pitää kiinni, se on Jumalan sana, Raamattu. Se on meidän elämämme ohjekirja. Ja jos me emme tämän ohjekirjan mukaan julista evankeliumia aikamme ihmisille, niin on aivan oikein, niin kuin tämän sarjan aikana pidin yhden Raamattu-luennon siitä, että seurakunta ilman tunnustekoja ja ihmeitä on petosta. Kyllä meidän siitä pitää lähteä liikkeelle, vaikka otsikot on joskus aika koviakin, että meillä on Raamattu ja Raamatun ohjeiden mukaan meidän pitää julistaa ja saarnata ja toimia, jos on kysymys kristillisestä seurakunnasta. Eihän se ymmärrämään kaikki sen, että eihän tämä Raamatun oppikirja, niin kuin, eihän sitä kukaan vaadikaan, että urheiluseurojen ja maamiesseurojen pitäisi sitä noudattaa. Mutta kysymys on Jumalan seurakunnasta, kristitystä ihmisistä. Mitä meille jää, ystävät, jäljelle, jos emme ota Jumalan sanaa Uuden testamentin opetusta niin kuin on kirjoitettu? Meillä meni muuten pesukone rikki. Minä kävin ostamassa pesukoneen ja poikani kanssa raahattiin se kotiin. Niin siinä mainoksessa oli sanottu, että sinne mahtuu 6 kiloa pyykkiä. Ja se kierrosnopeus, kun se linkoaa, on 1200 kierrosta minuutissa. Ja sitten se on hiljainen se ääni, kun se käy. Ja sitten tuotiin kone sinne kotiin. Ja sinne mahtui 6 kiloa. Ja se rullasi hienosti 1200 kierrosta. Ja eikä pitänyt juuri minkäänlaista ääntä. Meitä ei ollut petetty. Mutta jos sinne koneeseen olisi mahtunut vain 3 kiloa pyykkiä, ja se olisi semmoisen 100 kierrosta minuutissa rullannut niitä märkiä pyykkeitä, ja ääni olisi ollut kuin vanhassa seturissa Pohjanmaan lakeuksilla, niin minua olisi petetty. Meitä olisi petetty. Ja nyt joskus tuntuu siltä, että jopa hengellisen työn edustajat saattavat niin kuin pettää kuulijakuntaansa ja seurakuntaansa sillä, että julistus ja elämä ei ole yhtä Raamatun opetuksen ja kirjoituksen kanssa. Jätetään asioita pois tai lisätään asioita Raamattuun. Ja se on sen suhteen niin hirvittävän vakava tilanne, koska Jumala on luvannut itse valvoa omaa sanansa. Siis Jumalan sanalle on luvattu menestys, ei millekään muulle. Ja kun Jumalan sanaa saarnataan ja julistetaan, Jumala itse valvoo omaa sanansa sitä seuraavien merkkien kautta. Meidän olisi erittäin tärkeää arvioida omassa elämässämme ja seurakuntiemme ja kristillisten järjestöjemme elämässä, mikä on sitten meidän kohdallamme se tilanne, missä ajassa me nyt elämme. Mä sen tähden puhun näin, että mulla on yksi selvä päämäärä ja tarkoitus tässä julistuksessa. Se on hyvä sanoa tässä vaiheessa, jos se ei selvitä puheen aikana. Niin mä etukäteen sen jo sanon teille, mihin mä pyrin. Mä pyrin saarnaamaan teille niin, että syntyisi keskustelua, ajattelemista ja kaipausta ja ikävää ja asioiden uudelleen arviointia Jumalan edessä. Täällä kerrotaan erään seurakunnan tilasta Johanneksen ilmestyskirjan 4. luvusta. Se on 3. luku ja 14 sanotaan näin. Ja Laodikean seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo, aamen, se uskollinen ja totinen todistaja, Jumalan luomakunnan alku. Ja sitten seurakunnan Herra sanoi, että minä tiedän sinun tilasi. Mutta kun nämä ihmiset itse, seurakunta arvioi omaa tilansa, niin se on tässä 17 jae sanottuna näin. Sinä sanot, minä olen rikas, minä olen rikastunut. Enkä mitään tarvitse. Etkö tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen ja kurja, köyhä ja sokea ja alaston? Tämä oli siis sen yhteisön oma arvio omasta tilasta. Kaikki hyvin, mitään ei puutu. Mutta seurakunnan Herra arvioi seurakuntaansa näin. Minä tiedän sinun tekosi. Sinä et ole kylmä etkä palavaa.
Oi jospa olisit kylmä tai palava, mutta nyt koska olet penseä, etkä ole palava, etkä kylmä, olen minä oksentava sinut suustani ulos. Seurakunta oli sama, mutta huomasitteko, arvio oli aivan erilainen. Arvio itse itsestään ja arvio, jonka antaa seurakunnan Herra. Kyllä se, ystävät, meidänkin ajassamme on niin, että meidän oma arviomme omasta tilastamme tai kirkkokuntiemme tilasta ja niin edelleen, missä me nyt elämme tässä ajassa, ei ole luotettava eikä paikkansa pitävä. Siihen tarvitaan Pyhän Hengen viisautta. Siihen tarvitaan Pyhän Hengen osallisuutta ja ennen kaikkea Jumalan sanaa, joka kertoo meille, millainen on Jumalan seurakunta ja millaisten arvojen varaan meidän tulisi elämämme rakentaa. Siksi on erittäin tärkeää, että Jumala herättelisi meitä sanansa kautta ja ottaisimme aivan kuin semmoiseksi esimerkiksi ensimmäisen seurakunnan, sen tapahtumat ja sen tilanteet, miten toimi ensimmäinen seurakunta ja millaisissa elämäntilanteissa he olivat. Kun me ajattelemme tilannetta tässä kristillisellä kentällä kaikkinensa, niin mehän tiedämme, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Me tiedämme, että Jeesus Kristus on noussut kuolleista ja hän elää ja toimii aikamme ihmisten seurakunnan parissa. Minä kiitän Jumalaa vilpittömästi siitä, että apostolien teot eivät ala sanoilla, että olipa kerran Jeesus. Ei totisesti. Ei tämä ole Jeesuksen muistotilaisuus seurakunnan elämä tässä maailmassa, vaan se on väkevä näyttö ja osoitus siitä, että seurakunnan Herra elää. Ja hän haluaa ilmaista itsensä tässä meidän maailmassamme. Ja tämä on valtava haaste tässä ajassa, jossa kristilliset perusarvot, jossa Jumalan sana ja raamatulliset asiat niin helposti laitetaan lokaa. Ja eikä niitä ainoastaan laiteta lokaa vain niin kuin sanotaan uskosta osattomien ihmisten parista tai heidän kauttaan, vaan hengellisten kirkkokuntien johtajat, jotkut heistä, he ovat polkemassa jalkoihin ja luopumassa Jumalan sanan opetuksista. Siksi on tärkeä asia, että me voisimme itse peilata Jumalan sanasta, mitä Herra sanoo. Kun me nyt olemme tänään täällä Vaasassa, niin ei Jumalan henki ole kiinnostunut, eikä hän kuljeskele täällä seurakuntasalien ja kirkkojen ja erilaisten kokoontumispaikkojen keskellä etsimässä, mistä löytyisi niin kuin Jumalan hengelle hyvä kokoontumispaikka tai tila. Tiedätkö, mitä Jumalan henki tekee? Hän liikkuu tänä iltana Vaasassa ja tänä iltana tässä tilaisuudessa ja etsii naisia ja miehiä, joiden kautta hän voisi ilmaista itsensä. Tätä Suomi tarvitsee. Ihmisiä, joiden olemus on Pyhän Hengen temppeli ja jonka kautta Jeesus Kristus ilmaisee itsensä. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista tässä koko asiassa, on se, että maailma on kiinnostunut Jeesuksesta. Sen osoittaa kaikki tilastot. Jos maailmanlaajuisesti ajatellaan asiaa, niin tiedättekö, me elämme tällä hetkellä koko seurakunnan historian suurimman ja mittavimman hengellisen herätyksen keskellä. Ei koskaan ole tullut niin paljon ihmisiä uskoon lukumääräisesti seurakunnan historian ajassa, kun tulee meidän elämässämme, meidän ajassamme. Tämänkin päivän aikana arvioidaan, että jossakin tuolla Kiinassa, kun me täällä Suomessa olemme omaa elämäämme viettäneet, niin 25-30 000 ihmistä pelkästään siellä maassa antaa elämänsä Jeesukselle. Sitten tulee Koreat ja Etelä-Koreat ja tulee Etelä-Amerikat ja monet Afrikan maat, jossa Jumala toimii väkevällä ja voimallisella tavalla. Tämä sama Jumala on herättänyt ja herättää jatkuvasti mielenkiintoa myöskin suomalaisten sydämissä. Mutta haaste on aika kova, tai sanoisinko suuri kuitenkin seurakunnalle. Olen tavannut ihmisiä, jotka ovat sanoneet, että olen vuosikausia tavallaan niin kuin ollut kiinnostunut hengellistä asioista, mutta en ole kohdannut ketään uskovaista ihmistä. Ja kyllähän meitä on tänä iltanakin täällä oikein mukavasti. Eräskin viihdetaiteilija ja edustaja sanoi hänelle, että hän on nyt uskossa Jeesuksen Kristukseen, mutta sanotaan 30 vuotta hänellä meni ennen kuin hän henkilökohtaisesti tapasi sellaisen ihmisen, joka oli uudesti syntynyt uskovainen. Se vaan meni
uskovaiset olivat jotenkin niin kuin olleet piilossa, mutta meidän ajassamme maailma näkemyksineen ja vaatimuksineen ei ole piilossa. Kun sukupuolineutraali avioliittolakia säädettiin Helsingissä, siellä oli 50 kristittyä kylttien kanssa. Me vastustamme tällaista jumalatonta lakia, mutta siellä oli 5000 niitä, jotka sanoivat, että tämä asia on vihdoinkin laitettava kuntoon. Tällainen vanha satukirja kuin Raamattu ei saa häiritä nykyään ihmisen elämää. Mitä me teemme? Sanotaanko me, että daadaa, kaikki hyvin valtakunnassa, laulaa Pekka Simojoki? Vai haluammeko me, että Jumala synnyttäisi jonkinlaisen ikävän ja kaipauksen meidän sydämeemme? Me tiedämme kuitenkin, että Jeesus Kristus on Herra. Oletteko te koskaan, ystävät, ajatelleet sellaista asiaa Raamatun opetuksessa, että vain 1/3 enkeleistä lankesi? 1/3. 2/3 ei langennut. Nyt jotenkin kuitenkin, kun tuntuu ja seuraa tätä ajan tilannetta, niin tuntuu, että niin kuin uskovaisillekin olisi sellainen ajatus, että kaikki Jumalan voimat ja vallat ja enkelit, kaikki ovat langenneet. Joskus tilanne voi olla vähän samanlainen kuin Reinhard Bonnke kertoi, tuo Jumalan mies, evankeliumin julistaja. Hän meni erääseen afrikkalaiseen maahan ja delegaatio tilaisuuden järjestäjistä oli häntä vastassa. Ja kun hän tulee sinne lentokoneesta alas ja sitten he kävelevät sinne terminaaliin sieltä lentokoneelta, niin heti jo yksi pastori sanoi hänelle, että veli Reinhard, tunnetko miten valtavat pimeyden ja demonien voimat ja vallat ovat täällä meidän ympärillä? Reinhard sanoi, että hän vähän katteli ympärille ja siinä vähän käänteli päätään, että kuule veli, en ollenkaan koe sellaista, vaan minä koen, että väkevä Jumalan pyhän hengen voima ja voitelu on tässä maassa ja meidän tapahtumiemme elämämme yllä ja koen sen, että minun ruumiini on pyhän hengen temppeli ja Jumalan henki elää minussa. Kun Jeesus sanoi, että hän lähettää pyhän hengen, hän käytti tällaista ilmaisua, minä lähetän teille toisen puolustajan. Siis toisen puolustajan. On yksi puolustaja ja sitten on toinen puolustaja. Tämä suurin puolustaja on Jumalan poika Jeesus Kristus. Hän istuu Jumalan valtaistuimen oikealla puolella ja rukoilee lakkaamatta meidän puolestamme. Ja sitten hän lähettää toisen puolustajan, joka elää ja asuu meissä. Kaksi puolustajaa ja yksi ainut vihollinen, sielun vihollinen. Eihän tässä mitään hätää pitäisi olla. Tämä on vähän niin kuin asennekysymys, että mihin sitä oikein luotetaan, mitä ajattelemme tulevaisuudesta, mihin suuntaamme omat ajatuksemme tästä maailmasta ja sen tulevaisuudesta. Kyllä Herra pitää omistaan huolen, eikä hän jätä alkamansa työtä kesken. Tuossa mainitsin eilisiltanakin, kun tämä Reinhard Bonnke oli Helsingissä ensimmäistä kertaa pitämässä jäähallissa kokoussarjaa. Siellä oli 8000 ihmistä illoittain näissä tilaisuuksissa, ja aina useampi sata ihmisiä tuli sinne eteen, halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Ja kun tuo viikon sarja oli mennyt, tuli viimeinen ilta, ja Reinhard Bonnke ilmoittaa, että minä puhun teille apostolien tekojen 4. luvusta, jakeesta 7 ja 8. Ja tuohan koskee pyhän hengen täyteyttä Jeesuksen Kristuksen uskovissa ihmisissä, ja kuinka apostolit olivat täynnä pyhää henkeä. Niin hän koki niin kuin jo mielessään sen, mitä käytännössäkin tapahtui. Eli useat keskenään siellä juttelivat vähän, ja jopa pastoritkin ja saarnamiehet, että miten tuo Reinhard Bonnke nyt puhuu tällaisesta aiheesta. Että kun täällä on nyt tuhansia ihmisiä, niin täällähän pitäisi nyt saarnata väkevä parannuksen saarna, että taas 10 ihmiset tulisivat Jeesuksen Kristuksen luokse. Niin Reinhard Bonnke aivan kuin ehkä tiesi nämä ajatukset, niin kuin Jeesus muinoin, ja hän itse oma-aloitteisesti vastaa puheessaan. Ja sanoi, että varmasti te monet ihmettelette, miksi minä tänä iltana tässä evankeliumistilaisuudessa puhun aiheesta pyhän hengen täyteydessä taivaalliset armolahjat kristittyjen elämässä. Ja sitten hän sanoo, jos Jumala täyttää tämän joukon 8000 ihmistä pyhällä hengellä ja voimallansa ja antaa heille taivaallisia, yliluonnollisia, jumalallisia armolahjoja ja näitä Jumalan hengen antamia lahjoja, niin ei mene kauaa, kun Suomi on historiansa suurimman herätyksen keskellä. Ja ystävät, tämä on meidän mahdollisuutemme. Taistelussa pimeyden voimia ja valtoja vastaan. Taistelussa ajan henkiä, jossa ollaan valmiit kaikki kristilliset perusarvot ja Jumalan sana polkemaan maahan. Tämä on Jumalan vastaus.
Hän haluaa täyttää viimeisten aikojen seurakunnan ja kristityt omilla taivaallisilla lahjoillaan ja ilmaista itseään meidän työmme ja toimintamme kautta. Ja ei siinä nyt hääppöinen profeetta tarvi olla. Minäkin voin sen sanoa, että jos tämä joukko, joka istuu tänään tässä Herran huoneessa, täytetään samanlaisilla jumalallisilla lahjoilla ja valtuuksilla kuin apostolien ajan seurakunta, niin kyllähän se näkyy ja tuntuu Pohjanmaalla. Totta kai se tuntuu. Siksi on tärkeää, että Jumala synnyttäisi ikävää ja kaipausta meidän sydämessämme. Meillä on paljon kokemuksia siitä, että siellä missä Jumala synnyttää ikävää ja kaipausta, siellä rukouselämä lisääntyy, Jumalan sanan lukeminen lisääntyy. Ja se ilmenee käytännössä niin, että yhä useampi kokee, että Jumala on ottanut minut käyttöönsä. Olen antanut Herralle luvan. Olemme rukouksien kautta aivan kuin muokanneet yleistä ilmapiiriä, näkymätöntä maailmaa. Ja Jumala alkaa toimia meidän keskuudessa. Ja ei se sitten, kun Jumala toimii, niin ystävät, ei se, kun Jumala antaa lahjojansa ja kykyjänsä. Niin ehkä se ei ole aina sellaista, mitä me ajattelisimme sen olevan. Useista me ajattelemme, kun Jumala ilmestyy. Niin mitä tapahtuu? Joulukuusi heiluu laidasta laitaan ja verhot menee ylös ja alas ja ovet menee kiinni ja auki ja penkit heiluu ja lattia tärisee. Nyt varmaan kohta Herra ilmestyy. Voisi olla, ja on se joskus käynyt niinkin, mutta useimmiten se käy niin, että Jumala puhuu meille henkensä kautta tai sanansa kautta ja antaa meille pieniä tehtäviä, pieniä palveluja, ohjaa meitä pyhän henkensä kautta. Minä kerron teille nyt tässä ihan pari tällaista, sanoisinko ihan tavallista Jumalan hengen johdatusta. Olin tässä jotenkin aikaa sitten eräässä pastoritapahtumassa, jossa oli paljon mukana Jumalan valtakunnan työntekijöitä. Sitten tuli kahvitauko ja siellä veljet olivat, kun menin sinne kahville päin, niin siinä jonon vieressä seisoi erään seurakunnan 4 vanhimmistoveljeä. Ja kävin tervehtimässä veljiä, kättelin heitä kaikkia ja keskustelimme jonkin aikaa, toivotin Jumalan siunausta ja lähdin sitten sinne kahvinjuontipaikkaan. Yksi näistä veljistä juoksee minut kiinni. Kyyneleet valuvat hänen silmistään. Ja hän sanoi, että kiitos Markku, sanoit sellaiset viisauden ja tiedon sanat, että meidän seurakuntamme ongelma, joka meillä on ollut liki 2 vuotta, ratkesi tuossa hetkessä niiden sanojen vaikutuksesta. Mä katselin ihan ihmeissäni, mielestäni en sanonut mitään tavallisuudesta poikkeavaa, en tänäkään päivänä tiedä, mitkä sanat ne oli, mitkä vaikutti ja synnytti tämmöisen tilanteen, mutta se oli Jumalan antama sana näille veljille ja sille seurakunnalle. Ja mies oli kahvijonossa. Tai entäpä tämä kertomus, jota mielelläni kerron, kun mahdollisuus muutokseen kaupunkimissiot alkoivat Helsingissä. Pastorit eri seurakunnista, kirkkokunnista ja muutkin kristityt kokoontuivat säännöllisesti rukoilemaan eri seurakuntiin. Ja kun sitä oli tehty reilut 5 vuotta, niin siellä vaan kummasti rukouksen seurauksena Jumalan työ alkoi mennä eteenpäin ihan tavallisissa ihmisissä aivan tavanomaisesti. Ja erääseen rukoustapahtumaan tulee mies. Hän oli varmaan jo 5, ehkä liikki 60 ikäinen. Ja hän sitten sanoi, että saanko minä kertoa teille, miten Jumala käytti minua. Mutta no ole hyvä. Sitten tämä veli tulee sinne meidän eteen ja sanoi, että niin. Eräänä aamupäivänä, kun olin kotosalla siinä, niin Jumala sanoi minulle, mene McDonald'siin. Oli se kans muuten hengen ilmoitus. Oi, luulisin, että me tuomiokirkkoon. Niin, tai mene sinne hengelliseen tilaisuuteen. Tai olisi luullut, että Herra olisi Suomessa, kun ollaan, että olisi sanonut, että mene Hesburgeriin. Olisi tuettu suomalaista pienyrittäjää, joita pitää tukea vaikeina aikoina. Mutta ei, Herran sana oli, mene McDonald'siin. Veli meni. Ei ollut usein McDonald'sissa käynyt, seisoo siinä McDonald'sin eteisessä ja on siinä ihmeessä ja sanoo, että Herra, mitäs nyt? Niin Jumalan henki sanoi hänelle selvästi, että sininen takki. Ei tämä nyt vieläkään niin kovin hengellistä. Ensin McDonald's ja sitten sininen takki.
Ja hän katselee siinä ympärillään ja huomaa, että nuori neitonen, siinä 30 ehkä vähän alta, istuu siellä ikkunan vieressä. Sininen takki päällä. Ja veli lähtee siinä sitten kävelemään tätä naishenkilöä kohden ja ei mitään käsitystä, mikä on Jumalan seuraava siirto, mutta oli rukoillut, että Jumala käytä minua. Jeesus ohjaa elämääni pyhän henkesi kautta. Ja Jumala kuuli rukoukseen. Mies kävelee tätä naista kohden ja sitten tulee jo hän aika lähelle, että Herra, mitä nyt? Niin hän tuntee sydämessä ja sisimmässään, kuulee Herran ääneen. Sano, älä lähde, älä lähde. Ja hän tulee siihen tuon neitosen viereen, sanoo hänelle, että hei, no hei, kuule, Jumala lähetti minut tuomaan sinulle viestin. Ei se varmaan aina niin helppoa ole, mutta siitä se lähtee liikkeelle. Pitää olla vähässä uskollinen. Ja sitten Jumala lähetti minut sanomaan sinulle, älä lähde. Silloin tämä neitonen painaa päänsä alas, kyyneleet tulevat hänen silmistään. Ja kun hän siitä hetken kuluttua saa sanottua asiansa, niin hän kertoo ja niin kuin toteaa ensin, että ilmeisesti siellä taas mamma ja pappa on rukoilemassa hänen puolestaan. Hänellä oli tämmöistä kristillistä taustaa. Ja sitten hän kertoo, minulla on tuolla laukussa tai missä taskussa lentoliput. Ja iltapäivällä olin lähdössä Amsterdamiin sellaiseen ravintolaan töihin, jossa kun ostaa yhden lipun, niin saa juoda viinaa niin paljon kuin haluaa. Sinne oli menossa uskovaisen kodin luopiotyttö. Mutta Herra lähettää palvelijansa sanomaan, älä lähde, ja tyttö ei lähtenyt, ja elämä muuttui. Kuule, tällainen on meidän Herramme. Hän etsii aivan tavallisia miehiä ja naisia tässä ajassa, jossa me olemme ja elämme, jotka ovat Jumalan käytössä ja suunnitelmissa niin, että kaikki valtias Jumala voi pyhän henkensä kautta johdattaa heidän elämäänsä. Joskus ne voi olla pieniä tekoja Jumalan johdatuksessa. Joskus ne voi olla sanoja ihmisille, joita et edes itse pidä mitään merkityksellisenä, mutta Jumala tietää, mitä ovat näiden sanojen merkitys. Joskus se voi olla esirukousta lähimmäisen kanssa ja hänen seurassaan. Joskus se voi olla rohkaisun sana, hengellisen kirjan tai äänitteen antaminen jollekin, jonka kautta Jumala puhuu. Se, mitä Suomen kristillinen kenttä kipeimmin tarvitsee, on miehiä ja naisia, jotka ovat valmiit kuulemaan Jumalan ääneen. Apostolien tekojen luku 1 ja 8. Tuo tuttu Raamatun sana kertoo meille Jeesuksen opetuksen mukaan. Hän sanoi näin apostolien tekojen 1 ja 8. Vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka, kun pyhä henki tulee teihin. Jumalan henki haluaa asettua meihin, ottaa meidät käyttöönsä. Ja mitä silloin tapahtuu? Tapahtuu sitä, mitä tässä Raamatun Jeesuksen profetiassa on ennustettu. Kun pyhä henki tulee teihin, se työ laajenee, kasvaa, voimistuu, suurenee. Ihan käytännössä se tarkoitti täällä sitä, ensin julistetaan evankeliumia Jerusalemissa, sitten koko Juudeassa, sitten Samariassa ja sitten aina maailman ääriin saakka. Ja henkilökohtaisessa elämässä se tarkoittaa muun muassa sitä, kun Jumala antaa meille armolahjojansa, vaikka kielillä puhumisen armolahjan, niin mitä Raamattu siitä sanoo? Kielillä puhuu ja rakentaa itseänsä. Emmekö me tarvitse, ystävät, oman hengellisen elämän rakentumista tässä ajassa, jossa me olemme? Tähänkin tarkoitukseen Jumala haluaa antaa lahjojansa. Ja aina siellä, missä Jumalan pyhä henki saa raittiisti ja aidosti toimia, aina siellä Jumalan valtakunnan työ menee eteenpäin. Jos kuulet joskus jonkun sanovan, että pyhän hengen virvoittavasta vaikutuksesta, Jumalan valtakunnan työ se pieneni ja kuihtui ja kuivui, kunnes kuoli pois kokonaan. 1000 kertaa ei. Se ei ole Jumalan hengen vaikutusta, vaan Jumalan sana on luotu menestymään, voittamaan, edustamaan evankeliumia niin kuin se on kirjoitettu pyhissä kirjoituksissa. Herra haluaa, että me täyttyisimme
hänen hengellänsä ja hänen antamillaan lahjoillaan. Näitä Jumalan lahjoja ja lupauksia koskeva ehkä yksi merkittävin Raamatun opetus löytyy Paavalin kirjeestä korintolaisille, sen luvusta 14 ja aivan siitä alusta ensimmäinen jae. Siis korintolaiskirje, ensimmäinen korintolaiskirje, 14 luku ja siitä sitten ensimmäinen jae ja sitten hetken päästä tuo jae 12. Ensimmäinen jae sanoo näin, tavoitelkaa rakkautta. Se on se lähtökohta. Pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin profetoimisen lahjaa. Sitten jae 14 ja 12. Samoin tekin, koska tavoittelette henkilahjoja, niin pyrkikää seurakunnan rakennukseksi saamaan niitä runsaasti. Siis tämä on se lähtökohta. Ensin Jumalan sana kehoittaa, tavoitelkaa näitä lahjoja. Kyllähän me voimme niinku miettiä ja pysähtyä siihen, että koska viimeksi tavoittelin Jumalan armolahjoja, näitä hengenlahjoja. Milloin viimeksi pyysin, oi seurakunnan Herra, vapahtaja Jeesus Kristus, anna minulle näitä taivaallisia armolahjoja. Ja sitten hän jatkaa kirjoituksessa ja opetuksessa seurakunnalle, että kun sitten pyritte ja tavoittelette näitä armolahjoja, koska tavoittelette henkilahjoja, niin pyrkikää seurakunnan rakennukseksi saamaan niitä runsaasti. Tämä suomalainen ajattelutapa tässä kristillisessä hengellisessä elämässään kulkee usein vähän niin kuin sillä ajatuksella, että eihän sitä nyt meikäläinen, suomalainen, niin voi nyt oikein mikään pyrkyri olla, että armolahjoja Herralta ja paljon. Eikö se niin kuin sovi paremmin tähän pohjalaiseen ajattelutapaan, että jos nyt jonkun pienen lahjan saisi tai pikkasen edes vähän jostain lahjasta joskus lievää kokemusta. Ei Jumalan sana näin opeta. Vaan kun kerran ikävä on syttynyt ja haluat olla kuulijainen Jumalan sanalle, pyrit saamaan armolahjoja, niin saman tien niin anon niitä kunnolla. Anon niitä niin paljon, kun on saatavissa. Olen niin kuin se sisko siellä Helsingin lähetysseurakunnassa, kun seurakunnan johtaja jo vuosia sitten Eino Varis opetti seurakuntaa armolahjoista. Ja syntyi ikävä ihmisten sydämiä sisimpää. Ja sitten rukoiltiin siellä lopussa, että Jumala jakaisi armolahjoja. Niin eräs sisko tulee reippaasti siihen pastorin eteen ja sanoo, että veli Varis, saisinko ne kaikki armolahjat ja nyt heti? Joo. En tiedä mikä oli lopputulos, mutta että ajatus oli hyvä. Siinä ei ollut mitään epäraamatullista siinä ajatuksessa, kun hän näin tämän asian esitti. Ja Jumala haluaa todella, että me saisimme näitä armolahjoja ja että ne toimisivat meidän keskuudessamme. Niillä on oma tehtävänsä ja oma tarkoituksensa. Kun me olimme nuoria evankeliumin työntekijöitä tuossa 70-luvulla, niin meillä oli sellainen tapa, että monet saarnamiehet kokoontuivat, nuoremman polven edustajat, Toivakan semmoiseen kurssikeskukseen. Ja me olimme siellä 4-5 päivää osittaisessa paastossa ja rukouksessa. Ja me rukoiltiin, että Jumala siunaisi meidän palvelustehtävämme nyt ja sitten tulevaisuudessa. Ja kun me siellä oltiin ja rukoiltiin ja aina tuli sellainen hetki, että me olimme aivan hiljaa Jumalan edessä. Ensin me esitettiin pyyntöjä, mutta me ei koskaan lopetettu mitään rukoustapahtumaa siihen, että me olemme kertoneet kun kauppalistan Herralle ja sitten lähdetään kotiin. Vaan kun me olimme rukoilleet ja pyytäneet, me oltiin hiljaa. Ja sitten Jumalan pyhä henki ihmeesti rupesi toimimaan. Saattoi olla niin, että joku käveli jonkun luoksi ja sanoi, että Jumala kehotti minua sanomaan, että lue Luukaksen evankeliumin 9. luvun 2. ensimmäistä jaetta. Veli avaa äkkiä Raamatun. Ja kyyneleet tulee silmään ja sanoo, että niin, tämä on se rukousvastaus, minkä tähden minä tulin tänne. Tai sitten siellä voi käydä niin kuin menimme siellä eräässä iltakokouksessa, olimme rukouksessa, niin tuo täältä Seinäjoen Pohjanmaan nurkilta Seinäjoen helluntaiseurakunnan johtaja, joka on kohtaja eläkkeelle, Martti Kallionpää. Niin Marttihan nyt ei ole mikään tämmöinen kielihirmu, you know, ja niin edelleen, siinä ne on sitten nuo vieraskieliset sanat.
ja pikkasen lisää, mutta Martti on siellä yhdessä nurkassa ja puhuu uusin kielin. Tiedätkö, mitä hän puhuu? Hän puhuu kisvahiiliä, sitä Afrikan kieltä. Ja meitä oli 3 pastorin alkua siellä toisessa nurkassa, ja meidän keskellämme oli Keniasta lomalla oleva lähetyssaarnaaja. Ja hän tulkkaa meille, mitä Pohjanmaan ponkke Martti Kallionpää puhuu. Ja Martti puhuu ja rohkaisee meitä, ja me iloitsemme pyhässä hengessä, mitä Herra meille puhuu. Ja sitten tälle tulkille, tälle Pekalle, sieltä tuli pieniä vaikeuksia, että nyt täytyy kuunnella tarkkaan, että kuule, mä sanoin, mikä nyt? No Martti puhuu niin hienoa kirjakieltä, että sitä kuulee vain Nairobin yliopistossa. Joo, pyhän hengen vaikutuksesta. Ja ystävät, nämä ei ole mitään juttuja jostain vuosisatojen takaa, tai jostain kaukaa merten takaa, Afrikan palmupuiden alta. Nämä on sieltä Toivakasta. Sieltä, missä suomalaiset, juntit, saarnamiehet olivat kokoontuneena, siellä Jumala oli heidän keskellään. Ja ystävät, tätä tällaista avoimuutta, tällaista ikävää ja kaipausta Jumala haluaa herättää tämän päivän suomalaisten kristittyjen sydämissä ja sisimmässä. Kun me tiedämme ajan, jossa me elämme, niin kuka muu kertoisi aikamme ihmisille Jumalan sanan ilmoitukseen ja Raamatun opetukseen kuin me kristityt? Kun tämä mahdollisuus muutokseen kampanja alkoi Helsingissä, me avasimme sen Kontulassa, Kontulan torilla. Ja tuon avajaiset varsinaisesti tuli suorittamaan eduskunnan puhemies Eero Heinäluoma. Ja kun Heinäluoma tulee sinne paikan päälle, hän kättelee meitä kaikkia. Siinä oli paljon pastoreita ja oli sitten sokeripalaa ja aika paljon meidän kauloissa. Ja hän sanoi, että häntä ei ole koskaan näin arvovaltainen raati ollut vastaanottamassa, että kiva tulla tänne. Josta tervetuloa, puhemies. Sitten hän pitää puheen sadoille ihmisille, jotka ovat siellä torilla, ja myöskin paikalla oleville pastoreille. Ja yhdessä vaiheessa puhetta hän tulee näin. Hän kertoo työttömyydestä, suomalaisten masentuneisuudesta, vähän kertoo hajallaan olevasta sosiaali- eli sote-asiasta ja näistä kaikista tämmöisistä. Mutta sitten hän kääntyy papistoon päin ja vetoaa meihin ja samalla sanoo myöskin kristityille ja sanoo näin, kuulkaa kristityt, jos te ette kerro sitä sanomaa, joka teillä on tämän päivän suomalaisille, niin kuka sen sitten kertoo? On se nyt metkä juttu, että eikö meidän piispat osaa sanoa, tai seurakunnan johtajat ja pastorit ja evankelistat kristityille, saarnatkaa toivon ja uskon ja rohkeuden sanoma Jeesuksen muuttavasta voimasta tälle kansalle. Te pitää Eeron tulla eduskunnasta, Herra puhemiehen, muistuttamaan Jumalan valtakunnan työntekijöitä. Kertokaa tämä sanoma aikamme ihmisille. Mutta jotenkin tuntuu nyt, että vaikka saattaa olla sellainen kokemus, että olemme kokeneet joitakin tappioita taistelussamme hengellisten ja kristillisten perusarvojen puolesta, ja maalliset lait on säädetty vastoin Jumalan tahtoa, Jumalan suunnitelmaa, niin jotenkin kaikki tämä on herättänyt kristittyjä. En muista aikoihin, että olisi ollut sellaista määrää Suomessa rukouskokouksia, kun oli sinä yönä, kun seuraavana päivänä eduskunnassa täysistunnossa tehtiin tämä laki ja asetus. Me kerroimme myöskin Radio Patmoksen kanavan kautta ja olimme yhteyksissä eri puolelle Suomea. Oli Tampereella, oli Helsingissä, oli Heinolassa ja niin edelleen kristittyjä rukoilemassa. Jumala, älä hylkää Suomen kansaa. Herra, älä anna meidän tehdä päätöksiä, jotka tuovat kirouksen tämän kansakunnan ylle. Herra, anna meidän tehdä päätöksiä ja ratkaisuja, säätää lakeja, joiden yllä on Jumalan siunaus. Ja nyt vaikuttaa vielä kaiken tämän jälkeen, että kristityt ovat heränneet rukoilemaan. On se nyt merkillinen asia, että eikö se rukous niin kuin muuten maita kuin aina vaan niin kuin tappioiden ja sotien ja taistelujen jälkeen tai niiden aikana sitten ihmiset kääntyvät elävän Jumalan puoleen. Ja jotenkin tuntuu siltä, kun ajattelen näitä menneitä tapahtumia tuota mustaa perjantaitakin, niin kyllähän se tiedossa oli, että tulossa se asia on.
Mutta ei kristityt siihen nyt edellisen vaalien aikana erikoisemmin reagoineet. Mukavia, kivoja tyyppejä, stuppeja sun muita äänestettiin sinne, että ne on niin mukavia, kun ne hymyileekin niin kauniisti. Eikä ajateltu sitä, että tulee päivä, jolloin painetaan nappia vihreätä tai punaista. Sitten kun ymmärretään, että hyvänen aika, nythän tässä on tapahtumassa näin. Avioliitto, perinteinen, raamattullinen instituutio on hajoamassa. Se halutaan murskata ja polkea lokaan. Sitten kristityt herää. Mutta sitten se olikin jo vähän myöhäistä. Katsokaa, kun lakeja säädetään eduskunnassa. Siellä on ne napit ja siellä niitä painetaan. Mä heittäisin nyt jo sellaisen haasteen. Ruvetkaa ihmeessä nyt rukoilemaan seuraavan kevään eduskuntavaalien puolesta. Ja rukoilkaa sinne sellaisia miehiä ja naisia, joille Raamattu merkitsee jotakin. Rukoilkaa sinne sellaisia miehiä ja naisia, jotka rakentavat elämänsä ja kansakuntamme tulevaisuuden kristillisten perusarvojen varaa. Eihän siellä ystävät tarvitse olla kuin 101 uskovaista kansanedustajaa. Niin sitten säädetään näitä lakeja mennen tulle niin kuin halutaan. Niinhän se menee demokratiassa. Ja uskovaistenkin pitäisi ymmärtää, että Jumalan sana kehoittaa meitä rukoilemaan kaiken esivallan ja päättäjien kuninkaiden puolesta, että saisimme elää rauhallisia aikoja. Että Jumalan tahto ja Jumalan suunnitelma saisi toteutua meidän kohdallamme. Kun Jeesus puhuu Pyhän Hengen osallisuudesta, niin hän puhuu täällä Luukkaan evankeliumin luvussa 24. Hän antaa meille mielenkiintoisen lupauksen. Luukkaan evankeliumin luku 24 ja siitä sitten tuo jae 49. Jeesus sanoi näin. Ja katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut. Hän puhuu siis Pyhästä Hengestä. Mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima Torontosta. Huomaan, että ei mennyt läpi. Otetaan uudestaan. Pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima Pensakolasta. Sieltä hänen herätyksen miehet tuli tänne Pohjanmaalle. Ei kukaan sanonut aamenta vieläkään. No kunnes teidän päällenne puetaan voima Los Angelesista. Siellä perustettiin helluntailiike vuosi 1000 vaihteessa 100 vuotta sitten. Ei kukaan lämpene. Oikeassa olette. Raamattu sanoo, kunnes teidän päällenne puetaan voima korkeudesta. Ystävät, tämä on ainut oikea suunta. Tämä on ainut oikea suunta odottaa, kaivata, ikävöidä. Oi rakas taivaallinen isä, pue meidät voimalla korkeudesta. Milloin me opimme sen, Jumalan taivaalliset lahjat, hengellinen herätys ei tule lännestä. Se ei tule idästä, se ei tule etelästä ja ei pohjoisestakaan, kun siellä tulee se jäämeri vastaan, mutta se tulee taivaasta. Ja Jumala, synnyttäkö meidän sydämiimme sellaista ikävää, sellaista kaipausta. Herra, me haluamme olla sinun palveluksessasi. Me taistelemme tämän kansan puolesta. Herra, me emme anna sinun sanasi, minkä varaan suomalainen yhteiskunta ja oikeastaan koko Eurooppa on rakennettu vuosisatojen aikana. Me emme anna sitä murskata. Me ajattelemme elämäämme, lapsiamme, lastenlapsiamme ja Suomen tulevaisuutta. Siksi me pyydämme, Jumala, tule henkesi kautta, täytä meidät hengelläsi ja täytä meidät voimallasi. Sinä, Jeesus, olet voimallinen sen tekemään. Jumala haluaa antaa meille armolahjojansa. Raamattu puhuu kahdesta eri tällaisesta kykyjen ja lahjojen maailmasta. Toinen on tuo lahjojen maailma, lahjat, jotka me saamme ihan luonnollisen syntymämme perusteella. Ja Raamattu puhuu näistä kyvyistä sanoen, palvelkaamme Herraa sen kyvyn mukaan, jonka on saanut itse kukin. Ja siitä kerrotaan korintolaiskirjeestä, kirjeessä Matteuksen evankeliumissa 25. luku. Mutta sitten on toinen lahjojen maailma, johon haluaisin haastaa teitä nyt mukaan. Se on armolahjojen,
eli hengen lahjojen maailma, joiden lähtökohta on aivan eri kuin syntymälahjat. Aivan eri lähtökohta. Syntymälahjat ja kyvyt tulee sillä perusteella, että me synnymme. Mutta jumalalliset armolahjat tulee toisesta maailmasta. Ne tulee pyhän hengen jakamana niin kuin henki itse hyväksi näkee. Tämä toinen lahjojen maailma, ne lahjat eivät nouse meistä, mutta ne tulevat meidän ulkopuoleltamme, sieltä ylhäältä. Jaakobin kirjeen ensimmäinen luku, se saattaa olla meille monille tuttu paikka, tuttu Raamatun kohta. Jaakobin kirjeen ensimmäinen luku, ja siinä jakeessa 17 sanotaan näin. Jokainen hyvä anti ja jokainen täydellinen lahja tulee ylhäältä valkeuksien isältä. Armolahjat, joita Jumala meille antaa, ne on täydellisiä. Ne on 100-prosenttisesti täydellisiä, mutta niiden käyttäjät ovat vajavaisia. Niiden käyttäjät ovat vajavaisia. Siksi Raamattu kertoo meille, miten armolahjoja käytetään elämässä ja kerrotaan, että profetoimisemme on vajavaista ja monet muut asiat ovat vajavaisia, vaikka ne ovat Jumalasta lähtöisiä. Nyt jos joku teistä ajattelee esimerkiksi tätä Raamatun opetusta kuunnellessa, että no minä esimerkiksi profetoin vasta sitten, kun teen sen täydellisesti. Kenelläkään siskolla ja veljellä ei ole mitään sanottavaa eikä huomautettavaa lahjasta, jota minä käytän. Niin minä voin ennustaa sinulle, ystäväni, todennäköisesti sinä et profetoi koskaan, ainakaan tässä elämässä. Koska Raamattu antaa selvästi ymmärtää, että lahjojen käyttö on vajavaista. Sanon mielelläni tässä yhteydessä senkin, että jos joku Jumalan mies tai nainen kieltää arvioimasta tai arvostelemasta hänen työtä ja toimintaan, se on kaikkein selvin harhaopin merkki. Se on kaikkein selvin harhaopin merkki, jos joku ei alistu arvion ja arvostelemisen alle. Koska Raamattu kehoittaa, että yksi tai kaksi profetoikoon ja muut arvioikoon tai toisen käännöksen mukaan arvostelkoon. Se kuuluu tähän. Se tulee ikään kuin se lahjan mukana ihan ilmaisiksi siinä. Että kun sinä palvelet elävää Jumalaa niin, ja käytät ne taivaallisia armolahjoja, niin seurakunta arvioi. Mutta tiedätkö mitä? Vaikka vajavainen ihminen käyttää Jumalan antamia täydellisiä lahjoja ja niitä ei pysty täydellisesti käyttämään, silti ne toimii käytännössä. Silti Jumala toimii niiden lahjojen kautta. Ja mitä rohkeammin käytät näitä lahjoja, mitä enemmän niitä käytät, niin sitä paremmin osaat niitä käyttää. Muistan, kun olin vuosikaudet tuolla Raamattukoulussa opettajana sekä Hämeenlinnassa ja Isossa Kirjassa ja kävin joissain kansanopistoissakin ja niin edelleen. Ja opetin ihmisiä näistä Raamatun asioista ja armolahjoistakin. Niin muistan aina joskus nuoret tuli sitten kysymään, että no miten se esimerkiksi tämä sairaiden puolesta rukoileminen, että miten jos ei parane, niin voinko minä rukoilla näiden ihmisten puolesta ja miten mun pitäisi tässä toimia? No minä rohkasin näitä nuoria sanoin, että niin, tilanne on käytännössä niin, että jos rukoilet 10 sairaan puolesta, niin korkeintaan 10 voi parantua. Eikö jokseenkin näin mene? Mutta jos rukoilet 100 sairaan puolesta, niin 12 voi parantua. Tai 20. Näissä armolahjojen käytössä, joita Jumala meille antaa, niin kyllä se usein käytännössä on niin, että joka runsaasti kylvää, se runsaasti niittää. Meidän pitää rohkeasti olla kuuliaisia Jumalan äänelle ja toteuttaa niitä asioita, joita Jumala ja joista hän meille puhuu. Meillä on Suomessa tunnettuja rukoilijoita, pastoreita, Herran palvelijoita. Ja kun olen heidän kanssaan keskustellut, niin tiedätkö, miten heidän palvelustehtävänsä on aikoinaan alkanut? Joku heistä aloitti rukoilemaan siellä seurakuntasalin alakerrassa, pienessä huoneessa. Sinne kokoontui 5 ihmistä ja sitten rukoiltiin. Ja Jumala ilmestyi, paransi 1 ihmisen. Sitten tultiin jo siihen neuvotteluhuoneeseen
missä oli 15 ihmistä. Ja rukoiltiin. Ja Jumala paransi muutamia ihmisiä. Sitten noustiin jo siihen kahvisaliin, siihen seurakuntasalin puolelle. Oli 100 ihmistä. Ja rukoiltiin. Jumala paransi useita ihmisiä. Lopputulos oli se, että noustiin kirkkosaliin, missä oli jo 100 ihmisiä. Ja rukoiltiin sairaiden puolesta. Ja lopputulos oli se, että illat kestivät 3-4 tuntia, kun oli niin paljon ihmisiä, jotka halusivat, ja heidän puolestaan rukoiltiin. Ja tilanne oli välillä näidenkin pastorien kohdalla niin, että semmoista kirkkoa ei tahtunut löytyä, mihin väki olisi mahtunut. Mutta sieltä se alkoi. Oltiin vähässä uskollisia. Ei heti niin kuin ajateltu, että pitää kaikkien armolohien toimia täydellisesti ja välittömästi tässä ja nyt. Kuunneltiin Herran ääntä, rukoiltiin, toimittiin, uskottiin, Jumala toimii. Ystävät, te kaikki, jotka uskotte Jeesuksen Kristukseen, Jumalan sana sanoo, ettekö tiedä, että teissä asuu sama väkevä henki, joka herätti Kristuksen ylös kuolleista. Näin on kirjoitettu. Siis jokaisessa Jeesukseen Kristukseen uskovassa ihmisessä asuu ylösnousemusvoima, sama voima, joka herättää Kristuksen ylös kuolleista. Ja se on maailman suurin ja maailman väkevin voima. Käytännössä aina on vain kysymys siitä, kuinka ja miten ja missä tilanteissa tämä Jumalan voima saa meidän kauttamme toimia ihmisten keskuudessa. Mutta sen verran osaan tässä nyt kyllä ennustaa, vaikka Leo Melleri olekaan, että jos et yhdenkään sairaan puolesta rukoile, niin voi olla, että yksikään ei parane. Kyllä minä olen ehdottomasti sitä mieltä, että mitä tulee siis sairaiden puolesta rukoilemiseen, niin tavoitteeksi ei kannata laittaa yhtä vähempää. Siitä se lähtee liikkeelle. Rukoilen yhden ihmisen puolesta. Rukoilen kahden ihmisen puolesta. Ehkä rukoilen 10 ihmisen puolesta, jos Jumala näin ohjaa ja hyväksi näkee. Ja siellä käytännön työssä, käytännön toimessa, käytännön tehtävissä ilmenee, miten Jumala haluaa käyttää sinua palvelustehtävässään. Tietysti joku voi sanoa, jos nyt ajattelisi vähän, että ei se nyt ihan noin mene, niin kyllä minä osaan nämä Raamatun kohdat, että kun puhutaan armolahjoista, niin kyllä minä olen sen kuullut ja lukenut 100 kertaa, että siellä sanotaan, että eiväthän kaikki puhu kielillä. Mutta ei siellä sanota, ettei kukaan puhu kielillä. Kyllä minä sen tiedän, että eivät kaikki sairaat parane, kun niiden puolesta rukoillaan. Mutta ei siellä sanota, että kukaan ei parane. Kyllä paranee, kyllä tulee armolahjoja, kyllä Jumala haastaa meitä olemaan evankeliumin välikappaleena. Tässä ajassa, jossa me elämme, jossa me olemme. Kun Neuvostoliitto hajosi ja sitten Venäjä vapautui ja Suomesta lähti paljon kristittyjä viemään evankeliumin sanaa. He rukoilivat ja auttoivat ihmisiä ja palveluivat heitä. Ja Jumala toimi monien suomalaisten maallikoiden ja pastorien ja evankelistojen kautta. Ja niin mekin tuolta Helsingistä sitten, me lahjoitimme pari semmoista 1000 hengen telttaa tuonne Viipurin nurkille ja Sortavalla ja sinne päin. Sitten kävimme opettamassa, kouluttamassa ihmisiä sielunhoitotyöhön ja miten he ohjaavat ihmisiä Jeesuksen luokse ja miten he rukoilevat sitten sairaiden puolesta ja niin edelleen. Ja sitten tuli tuo ensimmäinen missioviikko. Olimme Viipurissa. Julistimme siellä evankeliumia. Ja ihmiset olivat hyvin avoimia, niin kuin muistatte, ketkä teistä niihin aikoihin liikkui tuolla Venäjän seuduilla. Ihmisten sydämet olivat avoimia evankeliumin julistukselle. Ja meilläkin kävi niin, että oli suuret pitkät jonot, sitten meiltä loppu tulkit. Ja me rukoiltiin ihmisten puolesta ja luotettiin siihen, että Jumalan henki tietää, mikä on näiden ihmisten rukousaihe ja rukouspyyntö. Ja muistan aina erikoisesti erään miehen, ehkä noin 60-vuotias venäläinen mies, vihreä puku päällä. Ja hän tulee sitten siihen minun eteeni seisomaan ja tulkkia ei ole. Niin hän näyttää kahdella sormellaan silmiinsä näin. No minähän terävänä evankelistana tajusin heti, että kyse on silmistä. Ja niin minä laskin käteni tämän miehen ylle, siunasin häntä Jeesuksen nimessä ja rukoilin hänen puolestaan, Jeesus kosketa näitä sairaita silmiä. Tämä mies kumartaa hyvin kohteliasti ja lähtee pois ja
rukouspalvelu jatkuu. Tilaisuuden jälkeen hän menee tulkin juttu sille. Sanoi, että anteeksi vaan, minä kysyisin nyt tällaista asiaa, että kun minä tulin tänne tilaisuuteen, niin minä olen sairastanut monta vuotta sellaista silmäsairautta, että minulla on jatkuva kipu näissä minun silmissäni. Ja niin oli tänne tilaisuuteen tullessakin. Mutta kun minun puolestani rukoiltiin, tämä kipu lähti välittömästi pois. Ja nyt minä kysyisin teiltä, kuinka kauan tämä vaikutus kestää? Joo, meistä tuntuu vähän niin kuin, että no niin. No minusta se oli aivan oikeutettu kysymys mieheltä, joka tulee ateistisen maailman keskeltä. Ensimmäisen kerran tekemiseen hengellisten asioiden kanssa ja kuuntelemaan Jumalan sanan julistusta. Ja takana kokemus siitä, että kun käyn lääkärillä, saan reseptin, saan lääkkeet, sillä on tietynlainen ja aikamittainen vaikutus. Nyt hän on tekemisissä evankeliumin kanssa. Jumala kohtaa jälleen sama kysymys, kuinka kauan tämä vaikutus kestää. Ja tulkki sitten vakuutti hänelle, että jos otat Jeesuksen Kristuksen vastaan ja annat elämäsi hänelle, niin se vaikutus ei pääty ikinä. Se elämä syttyy täällä sydämessä ja sitten Herra tulee ja hakee omansa ja ohjaa meidät sisälle taivasten valtakuntaan. Ja sitten tietysti ajan mittaan me kaikki kuolemme johonkin sairauteen joka tapauksessa, ellei Herra Jeesus ennen tule ja nouda meitä taivaan kotiin. Mutta ystävä, se minkä haluaisin tässä ihan muutaman minuutin aikana vielä sanoa sinulle rohkaisuksi. Ole rohkea rukouksissasi. Ole rohkea rukouksissasi. Sinä löydät Raamatusta rukouspyyntöjä, joita Jumala haluaa sinun rukoilevan. Hän kehoittaa sinua rukoilemaan armolahjoja itsellesi ja palvelustehtävääsi. Hän pyytää sinua rukoilemaan Pyhän Hengen osallisuutta seurakunnan rakentamiseksi, seurakunnan työhön ja tehtävään. Muistan ajan ehkä jo noin 25, ehkä 30 vuotta sitten. Nuorena Jumalan valtakunnan työntekijänä olin eräässä päivärukouskokouksessa. Me olimme polvirukouksessa seurakuntasalin alaosassa. Ja kun me siinä rukoilemme, meitä oli ehkä noin 80 ihmistä, niin eräs sisar saa profetiallisen ilmoituksen ja sanan. Ja hän kysyy tässä hengen ilmoituksessa. Miten saan vastauksen kaikkiin rukouksiini? Ja kun sen kuulin, niin minä ajattelin, että tämän minäkin haluan kuulla. Tämän minä totisesti haluan tietää. Miten saan vastauksen kaikkiin rukouksiini? Ja minä oikein kohotuin siitä ja pistin käden vielä näin, että kohta tulee vastaus. Ja vastaus tuli. Sisar itse vastasi oman kysymykseen. Ja kävi niin kuin käy aina, suuret totuudet ovat yksinkertaisia. Hän vastaa siten, että rukouksieni synnyttäjä on Jumalan henki. Sitten aamen, siinä se on. Jos Jumalan henki synnyttää rukouksia, ne ovat Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Ja kun sinä rukoilet niitä rukouksia, joita löydät Jumalan sanasta ja mitä Jumalan sana kehoittaa rukoilemaan, tiedät, että rukoilet Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Ystävät, haastan sinua oikein rohkeasti tutkimaan, selvittämään, mitkä ovat sinun elämäsi kohdalle Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Ja sitten rukoilet uskon rukoukseen hellittämättä, perää antamattomasti. Täysi varmuus sydämessä ja tietoisuus siitä, Jeesus Kristus vastaa sinun rukouksiisi. Ja kun Jumala saisi sytyttää ja innoittaa meitä yhä enemmän ja enemmän, ystävät, me saisimme nähdä sen hengellisen herätyksen, jota me kaipaamme ja jota me ikävöimme. Jumala runsaasti teitä siunatkoon ja nyt käymme yhteiseen rukoukseen. Kun päätövät rukouksen painuneena, niin toki haluaisin kysyä, että onko täällä sellaisia ystäviä ihan jo tässä vaiheessa, jotka toivot esirukosta puolestasi sen tähden, että Jumala saisi henkensä kautta toimia sinun elämässäsi. Niin voitte ihan kohtaa käteen. Täällä on monia ystäviä. Runsaasti on. Mutta ei yhtään liikaa Jeesukselle. Te voitte laskea kätenne alas ja nyt me rukoillaan. Jeesus, kiitos, että olet kohdistanut huomiosi
tänä iltana täällä oleviin ystäviin. Jeesus, eihän täällä ole sinulle vieraita, outoja tai tuntemattomia ihmisiä. Kaikki meidät sinä tunnet ja tiedät. Jeesus, kiitos, että nämä ystävät ovat saaneet kohoittaa kätensä, jonka taakse kätkeytyy sydämen kaipaus ja ikävä sinun henkesi työhön heidän elämässään. Kiitos Jeesus, että tämä on sinulle mieluinen rukous. Siksi pyydän Herran palvelijana vastaan näiden ystävien rukouspyyntöihin. Salli heidän kokea tulevina päivinä, että Jumalan henki johdattaa heitä. Salli heidän nähdä ja kokea, että joku on kulkenut ennen minua näitä teitä tasoittamassa, näitä polkuja raivaamassa ja näitä ovia aukaisemassa. Kiitos Jeesus, olet käyttävä näitä ihmisiä monelle avuksi ja siunaukseksi. Kiitos, että näin kuulet ja vastaat rukouksiimme Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen.